Eli moikka kaikille! Ja tänään me kuvataan Rainbow Tag. Kaikki varmaan tietää, että miten tää toimii, mutta siis lyhyesti sanottuna petsit lajitellaan värien mukaan. Ja mä oon lisännyt tänne myös joitain värejä, joita sateenkaaressa ei ole, mutta kuitenkin. Mennään suoraan videoon. Elikkä siis tässä on mun punaiset petsit ja niin kuin näette, niin täällä on niin paljon erilaisia sävyjä, mutta mä nyt luokittelin tämmösetkin niinku punaisiksi, mutta kuitenkin, niin nyt mä näytän tästä mun lempparit. Näistä mun lempparit on nämä kaksi petsiä. Mun mielestä tää käärme on niin söpö ja no sen takia mä valitsin tän. Ja sitten totta kai tää punainen kollio. Tää on yksi mun lempipetseistä ikinä, koska tää on vaan niin ihana ja söpö. Toki jos mä olisin valinnut 3, niin mä olisin valinnut myös tämän, mutta piti valita 2, niin ne on nyt sitten nää. Sitten on oranssit petsit, joita on aika paljon. Täällä on niin paljon eri sävyjä ja osa näistä on ehkä enemmän sellaisia ruskeita tai punertavia tai kellertäviä, mutta mä nyt otin ne tähän, koska mun mielestä ne sopi tähän paremmin, joten täällä on sitten jotain, jota esim. Tämä, niin tää on todella ruskea, mutta mä nyt otin sen oranssin, koska se ei sopinut ruskeeseen niin hyvin kuin oranssin. Ja mun lempparit tästä on tämä, koska tää on vaan niin ihana petsi. Ja mulla oli aika vaikeuksia, että laitanko mä tän valkoiseen vai ruskeeseen vai mihin, mutta tää nyt tuli oransseihin. Ja sitten tämä petsi, koska tää on aivan ihana ja rakastan tää niin paljon. Seuraavaksi meiltä löytyy keltaiset petsit. Nämä oli oikeasti yksi vaikeimpia valita, että mitkä petsit oikeasti on keltaisia, mutta tässä nyt on joitain, joita mä luokittelin keltaisiksi petseiksi. Pakko sanoa, että tää oli ehkä näistä kaikista tähän mennessä vaikein, mutta mun lemppari taitaa olla tää tosi vaaleankeltainen lammas. Mutta sitten mä myös tykkään tästä haskista. Ja sitten mä tykkään tästä vinttikoirasta, koska täällä on mulle tosi paljon tunnearvoa. Ja sitten mä tykkäisin myös näistä. Tää on mun uudesta sarjasta, mutta tälläkin on tosi paljon tunnearvoa, mutta sanotaan nyt, että tää lammas. Sitten olisi vuorossa mun lempiväri, eli vihreä. Totta kai näistä mun lemppari on kipi. Mä rakastan krokotiilipetsejä niin paljon. Ne on niin ihana muotoisia ja kaikki nämä hampaat ja kaikki. Joten ehdottomasti tää on mun lemppari. Mä omistan kyllä esimerkiksi tämänkin krokotiilin, mutta tällä on vaan niin paljon tunnearvoa ja tää on niin ihana petsi, joten tää on ehdottomasti mun lemppari. Sitten tulee kans yksi mun lempiväreistä, eli sininen kautta turkoosi. Ja tiedetään, täältä jotkut on aika liilan näköisiä, mutta sitten ne on kuitenkin liian sinisiä liilaan, joten mä otin ne tähän. Näistä mun lemppariksi valikoitu nämä kaksi, koska no tää nyt on vaan petsi. Tää on niin ihana. Ja sitten tää, koska tää on oikeasti tällä hetkellä yksi mun lempparipetseistä. Mä en tiedä minkä takia, mutta yhtäkkiä tästä vaan tuli mun yksi lemppareista. Ja mä en tiedä yhtään minkä takia, mutta tää on vaan niin ihana. Sitten on liilat petsit. Näistä mun lemppari on ainakin Star, koska tällä petsillä on niin paljon tunnearvoa. Tää on mun ensimmäinen seisokissa. Toki tää ei oo se original-versio, mutta leikitään, että se on. Ja toisena on tää vesinokkaeläin. Mä en tiedä minkä takia, mutta lähiaikoina mä oon vaan alkanut rakastamaan vesinokkaeläinpetsejä. Ne on vaan niin söpöjä. Sitten siirrytäänkin väreihin, joita sateenkaaressa yleensä ei oo. Eli esimerkiksi ensimmäisenä meillä on pinkki. Pinkistä väristä mun lempparit on nää, eli siis Rose mun sarjasta Pelko, koska tää on vaan niin ihana petsi ja tällä on tosi paljon mulle tunnearvoa. Ja sitten on tää vuohi, ja mä en tiedä yhtään minkä takia mä rakastan tätä petsiä niin paljon. Mutta siis rakastan. Tää on niin ihana petsi, mä tykkään näistä. Onko tää nyt vuohi? En tiedä, mutta siis näistä petseistä. Spesiaalimaininta myös tälle petsille. Tää on ihana. Seuraavana löytyy valkoiset petsit. Ja näistä mun lemppari on totta kai
Spinkku. Tää petsi on ja tulee aina olemaan mun yksi lempparipetseistä, koska tällä on vaan niin paljon tunnearvoa ja tää on yksi ihanimmista petseistä ikinä. Mutta mä tykkään myös esimerkiksi tästä kissasta ja tästä puudelista. Ja sitten totta kai tästä petsistä, jonka nimi on Jessi. Tälläkin on tosi paljon tunnearvoa. Mutta jos mun pitäisi valita, niin nämä olisi ehkä mun niinku 2 lempparia. Sitten vuorossa harmaat petsit. Älkää kysykö, jollain näistä petseistä on tommonen ihme juttu. Se liittyy mun sarjaan, jossa mä kerron ehkä videon lopussa. Ja tästä totta kai mun lemppari on tämä petsi. Mulla on aina ollut rakkaus tätä petsiä kohtaan, siis tää on niin kuin yksi ihanimmista petseistä ikinä ja siis rakastan niin paljon. Tää taitaa jopa olla niin kuin mun ehkä top 3 niin kuin lempipetseissä, koska niin kuin mä rakastan hänen niin paljon. Mutta toki mä tykkään myös tästä petsistä. Tää on aivan ihana ja tää saa varmaan sitten tokan paikan, mutta totta kai myös Serafina, koska Serafinahan nyt on legenda, mutta tää petsi on ja tulee aina olemaan mun yksi lempparipetseistä ikinä. Siis ikinä. Sitten on mustat petsit. Tää on oikeasti niinku varmaan vaikein valinta ikinä, mutta siis totta kai Pepi. Ja sitten mä tykkään myös tästä haskista, koska siis mähän rakastan haskeja. Mutta muun on sitten tunnearvon perusteella niin kuin näistä ihan ykkönen, mutta lempipetseiksi valikoitu nämä 2. Tai toisaalta mä tykkään myös tästä hevosesta ja tästä kissasta. Okei. Mä tykkään niistä kaikista. Mutta okei. Kyllä nää nyt vie voiton kuitenkin. Sitten meillä on ruskeat petsit, jotka ei todellakaan mahdu tähän koko juttuun, mutta kuitenkin näitä on aika paljon. Tarvitseeko mun välttämättä edes sanoa, että kuka on mun lemppari? Totta kai se on Luka. Miksi tää ei tarkenna Lukaan? Siis ihan oikeesti. Tää nyt ei tarkenna. Mulla on ollut tarkentamisen ongelmia tässä koko aika, mutta siis Luka on ehdottomasti mun lempipetsi. Tää on yksi mun lempipetseistä. Totta kai tää ei ole se originaali, mutta kuitenkin tää on ihan mun lempparipetsi niinku ikinä. Siis kaikista mun petseistä ihan ykkönen. Totta kai mun pitää antaa myös spesiaalimaininta tälle petsille. Tääkin ihan varmasti on mun jossain top 3, koska tää on niin ihana petsi. Siis niin ihana. Rakastan niin paljon. Okei, eli siis tässä on mun lempparit ruskeista. Ja varmaan luulit, että tämä video loppuu. No eipä kuule lopu. Tässä on vielä tällaiset kerman kautta bacon väriset petsit. Nää ei mun mielestä sopinut niinku ruskeaseen, eikä keltaiseen, eikä mihinkään tällaiseen, joten mä otin näille oman ryhmän. Mä en oikeasti osaa valita, joten tässä on mun 4 lempparia. Okei, pitää valita 2. Tai ehkä jopa tää on ihan mun lemppari. Tällä on niin paljon tunnearvoa, tää on yksi mun ekoista petseistä ja muutenkin. Tää on silti tosi hyvässä kunnossa, vaikka tää on niinku todella vanha mulle niinku mun kokoelmassa. Mut mä rakastan myös esim. Tätä kultakorkia tosi paljon. Ehkä tää nyt voittaa tän kilpailun sitten. Toisaalta tääkin on siis aivan ihana petsi. Mä en tiedä minkä takia mä tykkään tästä niin paljon. Mutta tää on vaan yksi mun lemppareista. Ja tästäkin mä tykkään. Mutta ehkä nää on mun lempparit. Eli siis tämmönen oli tää Rainbow Tag ja toivottavasti sä tykkäsit. Mutta tosiaan mä ajattelin kertoa tässä lopussa vähän mun tulevasta sarjasta. Eli siis Tappajalehmästä on tulossa uusi versio, eli versio 2. Jos oot katsonut ne ekat versiot, niin varmaan tiedät, että ne ei ole hirveän hyviä. Mutta nyt tässä uudessa versiossa tää on uudesti tehty, paranneltu versio ja vähän myös tarina muuttuu, mutta kuitenkin.
Eli siis tosiaan mä otin nyt tästä tällaisen pupun tähän juontamaan. Eli siis tässä tosiaan näkyy meidän näyttelijät meidän uuteen sarjaan Tappajalehmään. Jee! Sitä pupuhan ei siis näyttele tässä, mutta Luka on tuolla näyttelijöiden joukossa, joten en voi nyt juotaa sillä. Eli siis nyt me voidaan esitellä meidän hahmot. Moi, mä oon Serafina. Ja mä oon Netta. Mä oon Luka. Moi, mä oon Cleo. Moi, mä oon Milo. Ja siis tässä on Grace. Ja siis tosiaan mä oon Sunny ja tässä on mun paras ystävä Scarlett. Moi, mä oon Scarlett. Ja siis Tappajalehmän kuvauksia voi käydä katsoa mun Instagramista lps.sissy23. Mut joo, se oli sitten ensi videon ja moikkelis moi!